Tässä on mun misukisu. Mä herätin sen just äsken tätä videota varten. Leikitäänkö, Miska? Leikitäänkö? Meillä on ihana YouTube-kisu. Hetki. No niin, Misku, leiki. Kato. Onko hyvä? Mä esitin ehkä palaa kikua. Vähän liioiteltu jo. Jaa, Miskalle kinkupala. Noin. No niin. Miska syi sen kinkun, entäs seuraava? Vaikka... Toi oli kyllä liian... niin crazy. Toi se lähti. Maistelitään. Eipä taidu löytyä enää. Mitä sä patuu? Kuka utaa? Kuka? Misu, hei kato kameraa. Noin hyvä. YouTube kisu, Misu. Ja mihin oot matkalla, pojo? Eikö enää väsytä? Misku, kato. Mä en tiedä mihin Miskalla oikein matka. Tuonne kiva. No. Tää tarkistaa Miska. Joo. Okei, kaikki. Kattokaa. Joo. Because these are pretty nice.